Aa, rauhaa kaikille, hyvää iltaa sinne. En ole tänään pitänyt live-lähetystä, mutta olen täällä rukoillut ja ollut äitin kanssa. Ja tuolla taustalla näkyy Jeesus rukoilemassa Getsemanessa, niin, pitää taas pitää lähetyksiä niin ensi viikolla. Mutta kiitos Jumalalle ja kiitos sinä Jeesuksen nimessä, siunaat jokaista, joka katsoo tätä lähetystä. Herra, jos on sairaita, niin kiitos, että parannat, koska sinä olet parantaja. Halleluja, sinulla on voima. Kiitos Jeesus, Herra, että sinä autat. Halleluja. Hopreteelirmas, santulermassa ja kiamaratakabassia. Jeesus Kristus on Herra. Halleluja. Sitten Jumala sanoi mulle sen, että Suomen kansa, niin Pyhä Henki rupeaa vetämään, se herätys tulee. Mutta samalla vaikean ajan keskellä, että on vaikeeta ja on puutettakin monessa, mutta Jumala katsoo sieluja ja haluaa pelastaa Suomen kansaa. Ja hän sallii tietyt asiat tapahtuvaksi. Ja niin kuin siellä sanotaan, niin kuin mä tuossa tänään kirjoitin ja Raamatus lukee, että Pyhä Henki näyttää todeksi synnin vanhurskarja tuomion. Halleluja. Ja just Jumala herättää ja mikä on sen... Se juuri se, moni ajattelee, että synnin tunto on kauhean, mutta synnin tunto on hyvä asia, koska juuri se herättää ihmisen. Herätystä tarkoittaa sitä, että herätetään. Nykyään voidaan sanoa herätykset kaikenlaista, mutta ennen kaikkea se on sitä, että ihmiset heräävät tietämään oman tilanteensa. Ja totta kai mä julistan evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta, mutta siihen liittyy tämä, että Pyhä Henki herättää. Ja saako Pyhä Henki herättää? Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Amen.